Terve, minä olen Piipo Serjanen Kainuun korpitaiteilija ja minä tämmöisen videota olen ruvennut tekemään. Ja nyt tämä kolmas jakso tullut tästä Metsäpirtin Tapiosta. Ja minähän olen kertonutkin, ja Tapiollahan viime kerralla lähti tuo emäntä läpöskään, mutta nyt se on Elisabetti palannut ja ne on rakastuneet ihan täydellisesti, niin sään Tapio laittoi nyt se ison taulutelevisio ja ne ulkovalot, mistä se Elisabetti valitti. Mutta Elisabetillähän oli tullessa tämmöinen yllätys, mutta oli se puhelimessa vähän kertonut, että hänellä on 5-vuotias poika. Ja se oli nyt tuonut tänne Metsäpirttiin tämän pikkukalle nähtäväksi Tapiolle, ja että hänellä tämmöinen poika on. Se on 5-vuotias, mutta siinä on vähän semmoinen ongelma ollut pikkukalleella, että se ei ole oppinut puhumaan ikinä. Että se on ihan syntynäinen vika se, että se on puhekykyä, ei ole, mutta muuten hirveän etevä ja pätevä kaveri. Että niinhän tuo Tapio sanoi, että kyllä hyväksyy täydellisesti, mutta ihmetteli se Tapio sitä, että kun Elisabetti ennemmin kertonut siitä, että hänellä poika on, kun se aina joka viikko kävi siskonsa luona kylässä kävi, ja hän ihmetti, että mikä sillä siellä on. Siellä on, että se käypi joka viikko, että siskohan sitä hoiti tätä pikkukalleen, mutta se oli vähän salaperäinen, niin ne on naiset semmoisia ovelia, että se kiukutteli pikkuasiasta tuolle Tapiolle siitä, että ei ole televisoa eikä ole ulkovaloja, että sopi sitten tämmöisen isomman asian menemään läpi, että tämä pikkukalle juttu, mutta Tapiohan on semmoinen herrasmies, että se hyväksyy tämän, sanoi, että hän hyväksyy täydellisesti tämä pikkukalle, että hän on mukava juoksentelo täällä poika täällä maalla, niin mukava katella, ja hän ottaa ihan täysin omaksi pojaksi se, ja Elisabettihan on tämmöinen kanssa, se on etevä käsistä on, niin minäpä näytän, että se on neulonut tuommoisen, eli virkanukka, että se on tuommoisen kassi. Se on paljon tehnyt noita virkkaushommia ja vaikka mitä, niin komia kassihan sillä on. Ja nyt hän on tässä mietiskelleet, että talvisyömällä, että miten tätä lähtisi tämä Metsäpirttiä kehittelemään, niin siinähän sitä sopi ajatella, että laittaako lampaita vai mitä sitä laittaa sitten ensi kesäksi, että pitäisi jostakin ruveta sitä toimeentuloa saamaan. Tapiohan se tietysti metästä, kun mehteen pyöpi, niin aina suopi sitä tulostakin, aina vähän tulojakin siitä, mutta kyllähän ne nuoret tietysti keksii jonkun bisneksen siihen, että millä ruveijat elämään sitten molemmat siinä. Tämmöistä täältä Kainuun korvesta. Kiitoksia.